Lähes se about 6 meters where I come. Tää tos on jotakin 6 metriä mistä tulee. When I bought this helmet on, I cannot see anything. Että kun pistän tämän kypärän päähän, en varmasti näe mitään. Samurai position. Tää samurai asen. This is not a self-defense, että tämä ei ole itsepuolustusta. Some people might be on a hot dog stand on the corner, että jotkut saattaa olla siinä satana nakkikioskilla siinä kulmalla. And they bet which one is getting beaten, että ne sitten lyöpi vetoja siinä, että kumpi saa turpaa. And they have made that situation, ja ne on tehnyt sen asennon, sen tilanteen. If you cannot put the other one to the ground and say relaxing now. Että jos sä et osaa pistää toista maahan ja sanoa, että rauhoituu, then don't do it. Get the beating. Että silloin elää tee, vaan ota se turppa itse. That's how I do it. Että se on sillä lailla kuin minä teen. I have no skills to do that. Että minulla ei ole semmoista taitoa tähän niin.